Tervetuloa tähän New Winein rohkaisuiltaan. Meillä on puhujana Joutjärven seurakuntapastori Knihtilän Topi. Topi on myöskin New Winein johtajiston jäsen. Ja aiheena on, että miten New Wine arvoja voi toteuttaa seurakuntatyössä. Rukoillaan tähän alkuun ennen kuin päästetään tuo Topi irti. Rakas Herra Jeesus, kiitos siitä, että saadaan olla tällä tavalla koolla etänä. Pyydetään siunausta meille jokaiselle, jotka ollaan tässä kuulolla, myöskin niille, jotka sitten kuuntelee tätä jatkossa tallenteena. Siunaa Topi ja siunaa hänen ajatuksia ja sanojaan. Avaa meidän sydämemme kuulemaan, mitä Topi puhuu, ja sitten synnytä meissä sitä, mitä haluat. Ja myös puhu meille siinä rukoushetkessä. Jeesuksen nimessä näin pyydetään. Ja Herra, vielä halutaan tuoda nämä kamalat jutut, mitä tässä nyt on meneillään. Huokastaa edelleen Ukrainan tilanteen puolesta. Pyydetään, että sinne tulisi rauha. Samaa pyydetään Israeliin nyt tämän viime lauantaina alkaneen hässäkän vuoksi. Ja Herra, nostetaan myös tämä ihan tuore juttu, tämä kummallinen tietoliikenne ja kaasuputkivaurio Suomen ja Viron välillä. Pyydetään meidän valtionjohdolle viisautta ja kaikille, joita asia koskee. Herra, halutaan jättäytyä kokonaan sinun käsisi. Jeesuksen nimessä. Aamen. No niin, Topi. Joo, ajatuksena on jakaa vähän siitä ensinnäkin Pyhän Hengen dynamiikasta ja ehkä semmoisista asioista, mitä Jumala on myös mun omassa elämässä tehnyt tässä muutaman vuoden aikana. Ja sitten tuoda vähän näkökulmaa siihen, että miten tuommoinen luterilainen paikallisseura ja seurakunta ja Pyhä Henki, että onko niillä mitään liittymäkohtaa vai ei, mutta ehkäpä saadaan siihenkin yksi näköala, mutta ja nämä ajatukset, mitä mä jaan, niin ehkä semmoisen yleisenä periaatteena voi sanoa, että hengellinen elämähän on vähän semmoista sipulin kuorintaa, että huomaa niin kuin aika ajoin aina palaavansa samoihin teemoihin, mutta sitten ehkä voi huomata, että jotain on edellisen kerroksen aikana jo löytynyt, mutta sitten huomaa, että on aika paljon asioita, mitä ei ole vielä löytynyt, ja sitten Jumala haluaa johdattaa myös niissä asioissa eteenpäin. Ja vähän oli niin kuin ajatuksena tuoda tätä just myös seurakunnan uudistumisen näkökulmaa, että mitä siihen kuuluu tai miten Pyhä Henki on ehkä tässä mulle tämän aika uuden työn kautta opettanut. Että mä oon tosiaan pappina ollut vasta reilun vuoden ja seurakuntatyössä reilun vuoden ja nykyisessä toimenkuvassa on nyt sen noin 9 kuukautta toiminut kun puhutaan luterilaisesta paikallisseurakunnasta, niin voidaan puhua tavallaan siitä oman työn ulottuvuudesta, siitä työalasta, mitä tekee. Sitten täytyy huomioida, että miten Pyhä Henki toimii ehkäpä siellä niin kuin yleisissä pastorin tehtävissä, jotka liittyy vaikkapa toimituksiin tai messuelämään tai johonkin muuhun. Ja sitten vielä erikseen, että kun mun itsellänikin on halu ollut sitten siinä oman työn kautta niin kuin ehkä synnyttää jotain semmoisia pienyhteisöjä, jossa tämmöinen New Wine DNA olisi niin kuin lähtökohtaisesti jo heti niin kuin vahvasti läsnä, niin mitä prosesseja sitten siellä rintamalla niin kuin kuuluu. Ja olen niin kuin hahmottanutkin tämän työn, että tässä on niin kuin 3 eri ikään kuin rintamaa, missä toimitaan. Mutta kesällä vanhan työkaverin kanssa pidettiin tämmöinen seminaari New Wine kesätapahtumassa, ja siellä mä aloitin tämän kanavan sillä kysymyksellä, minkä mä esitän nytkin teille. Eli toisessa korinttilaiskirjeessä 4. luvussa sanotaan näin, että emmekä me kiinnitä katsettamme näkyvään, vaan näkymättömään.
sillä näkyvä kestää vain aikansa, mutta näkymätön ikuisesti. No tässä selkeästi Raamatun näkökulma on se, että siinä halutaan niin kuin painottaa sitä näkymätöntä todellisuutta. Ja mä ajattelen, että se näkymätön todellisuus kattaa toisaalta Jumalan todellisuuden ja sen pyhän hengen todellisuuden ja valtakunnan todellisuuden. Ja sitten se kattaa toki myös ymmärryksenä sen, että se näkymättömässä todellisuudessa vaikuttaa sitten myös ne vastapuolen voimat. Ja ehkä ajatuksena, mitä mä koen, että Jumala on mulle kirkastanut tätä Raamatun kohtaa, on se, että se näkymättömässä todellisuudessa tapahtuvat asiat lopulta määrittää pysyvästi sen, että mitä näkyväisessä tapahtuu. Eli tavallaan se näkymätön todellisuus on tosi keskeinen juttu, mutta mä väitän, että se ei länsimaiselle seurakunnalle ole aina se keskeinen juttu. Ja se on ehkä semmoinen niin kuin haastava todellisuus. Ja jos te mietitte itse, että te olette ollut vaikkapa seminaareissa tai konferensseissa, jossa puhutaan seurakunnan uudistumisesta tai sitä, että miten sä voit kehittää seurakuntaa tai miten sä voit niin kuin omaa hengellistä elämää jotenkin vahvistaa, niin jos mä nyt en tee sitä kauluppia, sen voisi tässäkin tehdä, mutta en tee sitä, mutta kysyn niin kuin teiltä, että miettikää 5 sekuntia, että kuinka monen kokemus on se, että päällisin puolin, kun me puhutaan seurakunnan uudistumisesta, niin me keskitytään aina siihen näkyvään. Ja kuinka moni voi sanoa, että keskitytään pääasiassa näkymättömään. Ja kun mä viime kesänä Nyvain-konfassa tämän Kaurup-kysymyksen tein ja nostatin käsiä, niin melkein sanoin, että 95% nosti käden ylös ja sanoi, että kyllä me pääasiassa aina keskitytään siihen näkyvän uudistamiseen. Ja sitten mä ajattelen, että siinä on niin kuin jännite suhteessa tähän Raamatun kohtaan. Et mä ajattelen, että se, mitä siellä Jumalan todellisuudessa tapahtuu ja mitä Pyhä Henki haluaa tehdä ja tekee, niin se on kuitenkin lopulta se määrittävin seikka myös sen näkyvän suhteen. Ja mä ajattelen, että kun me keskitytään siihen näkyvään, niin siinä on se haaste, että me saatetaan yrittää siirtää toisen seurakunnan joku tämmöinen niin kuin hengen hedelmä sellaisenaan niin kuin siihen meidän omaan työhön. Et sanotaan nyt vaikka, että joku naapuriseurakunta tai vaikka naapurimaan seurakunta on Pyhän Hengen johdatuksessa löytänyt jonkun semmoisen tavan esimerkiksi tavoittaa ihmisiä tai tavan vahvistaa opetuslapseutumista käyttäen tiettyä metodia. Ja se on kantanut sen takia hyvää hedelmää, kun Pyhä Henki on antanut sen sille seurakunnalle tai siihen kontekstiin. Mutta sitten me yritetään siirtää se semmoisenaan siihen meidän kontekstiin ja ihmetellään, että kun ei tämä toimikaan kauhean hyvin. Tai sitten me oli Jouterven seurakunnassa just viikonloppuna Jouterven seurakunnan nuorisotyön 50-vuotis juhlatilaisuus ja sanon lyhyesti, että 70-luvulla Jouterven seurakunnassa oli tosi kova nuorisoherätys. Ja onhan se aina se haaste sitten se, että sen sijaan, että me etsittäisiin tänä päivänä tuoreesti, että miten Pyhä Henki haluaisi herättää nuorta sukupolvea tässä ajassa, niin me ikään kuin muistellaan sitä, mitä Pyhä Henki teki 50 vuotta sitten, ja sitten tulee vähän semmoinen odotus, että tehkää samaa juttua nytkin, niin se toimii. Ja sitten mä ajattelen, että se ei aina välttämättä toimi. Mulle tuleepa mieleen se Raamatusta tuttu kohta, kun aikoinaan Mooses rakensi sen pronssikäärmeen, jota piti katsoa, jotta ne käärmeet ei sitten vahingoita. Ja sehän oli esikuva Kristuksesta. Niin nyt kun luki kuningasten kirjaa, niin siellä sitä samaa käärmettä sitten jo palvottiin myöhemmin. Eli tavallaan se, mitä Jumala joskus antoi tuoreena pelastuskanavana tai tämmöisenä väylänä, miten hän haluaa johtaa kansansa pelastukseen, niin nyt sitä sitten myöhemmin palvottiin itseisarvoisesti. Ja mä ajattelen, että tämä on niinku todellinen riski. Ja miten se liittyy just Pyhään Henkeen, niin mä muistan Alfa-kurssilla joskus aikoinaan Jyväskylän kohtaamispaikassa Alfa-kurssilla oli monta kertaa niin kuin mukana vetämässäkin sitä, niin se jotenkin iskostui se opetus siellä siitä, että kun me uskotaan Jeesukseen, niin mehän saadaan Pyhä Henki, mutta sitten on ihan eri asia vaeltaa Pyhän Hengen täyteydessä, kun vaeltaa Pyhän Hengen säästöliekissä. Ja tavallaan se, että me armosta on saatu Pyhä Henki, niin se on ikään kuin se liekki, joka meissä on, vaikka me ei tavallaan aina muisteta katsoa Jeesukseen eikä muisteta pyytää sitä Pyhän Hengen täyteyttä. Mutta sitten se myös niin kuin näkyy meidän vaelluksessa. Ja sen takia Raamatus on kehotus myös siihen jatkuvaan Pyhän Hengen täyttymiseen, koska niin kuin sanotaan, että me ollaan vuotavia astioita.
Ja sitten se tavallaan sai mut niin kuin oivaltamaan sen, että mä itse, ja tietysti niin kuin monesti me yhteisönä myöskin, niin me ei vaelleta siinä pyhän hengen täyteydessä. Koska jos näin olisi, niin mä uskon, että monesti hommat myös näyttäisi vähän erilaiselle, niin yksilö- kuin yhteisötasolla. Ja, ja sen pyhän hengen niin kuin täyteydessä vaeltaminen niin kuin monella tapaa myös avain, että jos yhteisö oppii siinä pyhässä hengessä vaeltamaan ja etsimään Jumalan suunnitelmaa, niin todennäköisesti se seurakunta löytää myös sitten ne tavat, joilla voidaan niin kuin relevantisti tässä ajassa kohdata ihmisiä ja myös tavoittaa ihmisiä. Ja silloin ei olla ikään kuin riippuvaisia siitä, että olisiko joku muu jossain muualla löytänyt hyvän metodin, joka voidaan ottaa meidän käyttöön, vaan voidaan niin kuin yhdessä oppia etsimään Herraa ja löytämään niin kuin se että mikä toimii ja mikä ei. Ja, ja usein niin kuin me ajattelin, että meidän uskova elämässäkin on niin kuin semmoinen, sanotaan, väärinkäsitys, että me edelleen nähdään asiat joko semmoisena, että joko me yritetään niin kuin lakihenkisesti jotenkin täyttää se Jumalan tahto ja elää sillä tavalla, että Jumala jotenkin meidän elämä kirkastaisi Kristusta. Ja sitten me usein väsytään ja todetaan, että ei tämä homma toimi. Ja sitten me yritetään ajatella, että no, koska meillä on armo, niin me voidaan elää sen synnin ja lihan dominanssissa niin, että se synti ja liha hallitsee meitä, ja sitten me saadaan niin kuin armosta synnit anteeksi. Ja mä ajattelin, että nämä kummatkin ääripäät kertoo siitä, että ei ole ihan niin kuin ehkä ymmärretty, miten pyhä henki toimii. Että se pyhän hengen tapa on vähän erityyppinen, mutta mä uskon siihen, että pyhä henki haluaa niin kuin tässä ajassa sekä yksilöitä että yhteisöjä todella viedä siihen vapauteen, jossa pyhä henki saa virrata ja vaikuttaa meissä. Ja sitä kautta me voidaan sitten myös löytää ne keinot ja tavat, miten ikään kuin elää siinä uudistuksessa koko ajan. Ja ehkä toinen semmoinen jännitekenttä on se, että samalla kun Jumala suvereenisti tekee meissä työtä, niin sitten samalla hän haluaa myös tehdä meidän kanssa yhteistyötä. Ja jokainen, mä uskon, että jos sä oot vähänkin aikaa ollut uskossa, niin sä oot törmännyt siihen tilanteeseen, että sä et ole osannut rukoilla, etkä pyytää, etkä anoa, ja silti Jumala on vaan antanut sun elämään paljon hyvää. Se on just sitä Jumalan suvereenia työtä. Meistä riippumatta hän tekee hyvää. Mutta sitten mä ajattelin, että se hengellinen kasvu on sitä, että me opitaan myös olemaan ikään kuin työtoveruudessa niissä prosesseissa, mitä hän on tekemässä. Ensimmäisessä Johanneksen kirjeessä toisessa luvussa sanotaan näin, että teissä kyllä pysyy se voitelu, jonka olette pyhältä saaneet, ettekä te tarvitse kenenkään opetusta. Hänen henkensä opettaa teitä kaikessa ja on tosi. Hänessä ei ole petosta. Niin kuin hän on teitä opettanut, niin pysykää hänessä. Eli tämä just puhuu siitä Jumalan työstä, joka on monesti hyvin suvereeni myöskin meidän elämässä, ja sitä, että miten Pyhä Henki itse opettaa meitä koko ajan. Ja tämä on niin kuin, ikään kuin yksi tämmöinen kivijalka uskovan elämässä. Mutta sitten tulee niin kuin toinen näkökulma siihen samaan todellisuuteen. Tämä on toisesta Timoteuskirjeestä ja toisesta luvusta, jossa sanotaan näin, että siinä puhutaan siis tämmöisestä monella tapaa niin kuin sopimattomasta käytöksestä toiminnasta. Ja sitten Paavali sanoo, että siitä, joka puhdistaa itsensä kaikesta tuollaisesta, tulee arvokkaaseen käyttöön sopiva astia, pyhitetty, isännälleen hyödyllinen ja kaikkiin hyviin tarkoituksiin käyttökelpoinen. Eli siinä puhutaan niin kuin itsensä puhdistamisesta, ja mä ajattelen, että tämä voidaan ymmärtää just väärin semmoisena kutsuna niin kuin lakihenkisyyteen siihen, että mä nyt yritän tehdä itsestäni jotakin hyvää ja kelpaavaa. Kun mä ajattelen, että se enemmän liittyy just siihen, että me annetaan ja me lähdetään siihen prosessiin, että mitä Pyhä Henki haluaa meissä tehdä. Suostutaan ikään kuin siihen prosessiin. Ja Raamattu sanoo, että vapauteen Kristus meidät vapautti. Ja mä uskon, että me tiedostetaan kyllä se todellisuus, että tässä ajassa me ei täydellisesti siinä vapaudessa niin kuin vaelleta, koska synti vaikuttaa meissä. Mutta mä ajattelen, että se ei myöskään tarkoita sitä, että se liha tai synti dominoi meidän elämää. Eli siinä ei ole ikään kuin kysymys tämmöisestä synnittömyysopista,
Mutta taas kerran siinäkin on tämä niinku, tää riski mennä vähän niinku toiseen suuntaan. Että sitten me ajatellaan, että no koska me ollaan syntisiä, niin sit se synti vaan dominoi meissä ja sitä kautta niin kuin se liha meissä dominoi ja sitä kautta jopa paholainen vaikuttaa meidän elämässä asioita ja me ei vaan voida sille mitään. Kysymys ei ole tästä. Kysymys ei ole lihan eikä synnin dominanssista, vaan siitä, että Kristus ja Pyhä Henki vaikuttaa ja dominoi meissä. Ja me opitaan yhä enemmän kulkemaan siinä todellisuudessa, että tosiaan Pyhä Henki virtaa vapaasti ja me tavallaan opitaan kulkemaan siinä vapaudessa yhä enemmän, mihin Kristus on meidät vapauttanut. Ja, ja se, mikä jos mä sanoisin, että 2-3 vuoden suurin prosessi omassa elämässä on ollut se, että mä oon oppinut uskomaan ja luottamaan siihen, että mun pitää antaa Pyhän Hengen näyttää niitä esteitä ja tukoksia, mitä mun elämässä on. Että niitä asioita, jotka nimenomaan myös estää sen niin kuin Pyhän Hengen toimintaa ja tavallaan estää sitä vapautta, johon Kristus on mut jo vapauttanut, mutta johon mä ikään kuin en ole sit kuitenkaan astunut. Ja tavallaan, että mä oon huomannut ihan niin kuin uskomattomia asioita, miten niin kuin Pyhä Henki on näyttänyt semmoisia asioita, mitkä on tietysti mielessä ihan itsestäänselviä, mutta sitten vasta tavallaan jotkut palaset on niin kuin roksahtanut paikoille. Et mä oon niin kuin ymmärtänyt, että kun Pyhä Henki näyttää jonkun asian, niin hän todella antaa sen voiman siihen muutokseen. Ja mun tapauksessa esimerkiksi kesä 2021 meni hyvin pitkälti niin kuin siinä, että et mä kävin niin kuin rukouksessa läpi. Mä luin semmoista kirjaa, todella hyvää opetuskirjaa, joka ohjasi mua niin kuin tähän, mutta mä kävin tämmöistä rukousprosessia ja mun elämään nousi niin kuin paljon ihmisiä, jotka oli vaikuttanut mun elämässä ihan lähiaikoina, mutta myöskin siellä nuoruudessa. Ja mä ymmärsin, että hämmästyttävää kyllä mä edelleen kannoin niitä asioita, mitä nämä ihmiset oli ehkä sanoin tai teoin niin kuin mun elämään tuoneet. Ja voin tässä kohtaa sanoa, että ehkä just silloin kesällä 2021 korostui ehkä semmoiset ihmiset ja semmoinen elämänvaihe ennen uskoon tuloa myöskin, jotka todella toi mun elämään niin kuin negatiivisia asioita. Ja mä huomasin, että vaikka mä olin ollut 20 vuotta uskossa ja omasta mielestäni niin kuin sillä tavalla kuitenkin aika selkeästi koko ajan sitoutunut Kristukseen, ja mä huomasin, että mun elämässä vaikuttaa asioita, jotka vetää mua koko ajan pois Jeesuksesta, jotka pyrkii niin kuin, ikään kuin vetämään mua sen tyyppiseen elämään, johon Jumala ei mua kutsu. Ja mä aina niin kuin ihmettelin, että miksi tämä on niin tavattoman vaikeaa ja miksi tämä on niin tavattoman, että miksi mä tavallaan koko ajan kompuroin näissä asioissa. Ja sitten kun nämä ihmiset ja tavallaan ne asiat nousi pintaan tämmöisessä Pyhän Hengen antamassa prosessissa, niin oli yhtäkkiä ihan erilainen perspektiivi, että mä ymmärsin, että mun pitää laittaa toki ne asiat nyt pois ihan yksinkertaisesti rukouksen kautta, mutta mä huomasin myös, että kun Pyhä Henki itse nosti ne asiat esiin, niin hän antoi myös voiman siihen tietynlaiseen siteen katkeamiseen. Ja se tavallaan mä ymmärsin, että tästä on kysymys siitä vapaudesta, johon Kristus on meidät vapauttanut. Ja mä oon sitten miettinyt, luterilaisena pappina aina joutuu miettimään näitä pelastuskysymyksiä, niin mä ajattelin, että nämä ei ole koskaan ollut niin kuin mulle semmoisia pelastuskysymyksiä, vaan ne on enemmän siihen niin kuin kristityn vaellukseen ja siihen, voisiko nyt sanoa vähän pinnallisesti, että elämän laatuun liittyviä kysymyksiä. Et jos mulla on niin kuin tietyt asiat menneisyydestä, jotka sitoo mua koko ajan, niin kyllä se vaikuttaa myös siihen niin kuin vaellukseen ja siihen arkeen. Ja jos sä huomaat, että tämmöiset aika isotkin riippakivet, niiden ote heltiää sun elämästä, ja sä ymmärrät, että tietyn tyyppinen synti, jopa käyttäytyminen, niin kuin, sä vaan niin kuin huomaat, että se ei dominoikaan enää sua, niin se tuo niin kuin ihan uudenlaisen niin kuin vapauden. Ja just semmoisen, että niin kuin ymmärtää jotenkin vielä konkreettisemmin sen koko evankeliumin niin kuin rikkauden ja sen voiman, mikä Kristuksen ristin kuolemassa ja ylösnousemuksessa on. Että se sama voima, joka herätti hänet kuolleesta, sama voima vaikuttaa Topi Knihtilässä 2020-luvulla. Se on ihan käsittämätöntä. Mä ajattelin, että isän oli, anteeksi, ottakaa tämä nyt huumorilla. Isän oli helppo herättää Jeesus kuolleesta, mutta jos isä on saanut Topin elämästä jonkun syntijutun katkaistua, niin se on niin kuin hämmästyttävää.
Ja se vaan kertoo siitä, miten voimakas hän on ja miten voimallisesti Pyhä Henki kyllä meissä toimii. Ja tavallaan laittaa niitä asioita sit pois, mitä Pyhä Henki näyttää, niin se on yksi askel siihen hengelliseen uudistumiseen. Ja mä ajattelen, että esimerkiksi pastorin palvelutyöhön sillä on ihan tosi merkittävä vaikutus, ihan oikeasti. Et, et kun tietyt asiat ei enää sido sua, niin kyllä se niin kuin tuo ihan uutta siihen julistukseen ja siihen johtamiseen ja tietynlaisten asioiden niin kuin käsittelemiseen myöskin. Ja tämä Efesolaiskirjeen 5. luku, tämä kohta on varmasti tuttu meille kaikille, mutta siinä sanotaan, että älkää juopuko viinistä, sillä siitä seuraa rietas meno, vaan antakaa hengen täyttää itsenne. Ja mä ajattelen, että yksi, mitä Pyhä Henki oikeasti haluaa tehdä, sen lisäksi, että hän antaa meille armolahjoja, hän just ohjaa meitä, johdattaa, ja kun me rukoillaan, niin Pyhä Henki voi parantaa ihmisiä ja voidaan ajaa ulos riivaa ja herättää kuolleita. Kaikkea tätä Pyhä Henki tekee. Mutta mä ajattelen, että Pyhä Henki haluaa myös puhdistaa meitä itseämme koko ajan. Ja sitten kun joku on niin kysy multa joskus, että mitä sitten, kun tavallaan sulla on ollut tämmöinen ikään kuin kairoshetki taas elämässä, että Pyhä Henki on erityisen paljon sua niin työstänyt ja tehnyt sussa asioita, niin mitä siitä on niin seurannut, niin mä sanon nyt sen, mitä toiset ihmiset on antanut mulle niin palautteena ihan vuoden kahden aikana. Niin kritiikin sietokyky on kasvanut. Ja mä ajattelen, että kun sieltä menneisyydestä on iskostettu mun elämää tietynlaisia ajatustapoja, että minkälainen mä oon. Ja sitten kun Pyhä Henki tuo vapautta niihin ja se Kristuksen risti todella pyyhkii pois ne väärät sanat tai ajatusmallit, niin mä huomaan, että mä pystyn käsittelemään kritiikkiä paljon niin kuin selkeämmin. Et mun ehkä taipumus oli aikaisemmin se, että jos mua kritisoitiin, niin mä otin sen niin kuin jotenkin tosissani. Ja mä ajattelin, että joo, mikään ei nyt toimi mun elämässä. Kyllä mä oon niin kuin huono. Ja sitten mä tiedän, että ehkä joku toinen reagoi niin, että se ikään kuin torjuu sen kritiikin. Joo, toi on nyt vaan, mä oon nyt niin voitelussa, että nyt nämä vaan vastustaa tätä mun vahvaa, väkevää julistusta. Ei, vaan mä oon niin kuin oppinut sen, että kritiikissä se ei ole välttämättä aina 100% totta, eikä se ole usein 0% totta, vaan siinä on jotain asioita, mitkä on ihan syytä nöyrästi ottaa vastaan, ja sitten on asioita, mitä sun ei tarvi ottaa vastaan. Se voit niin kuin oikeasti sanoa, että tämä ei ole ehkä nyt niin kuin Herrasta. Mutta tavallaan, että se ei enää niin kuin lamaannuta, eikä saa niin kuin jotenkin perääntymään tai astelemaan niin kuin taaksepäin. Ja sitten hengellisen paineen sietäminen, että mä niin opin tavallaan hahmottamaan, että elämässä meillä on kristittynä, me ollaan myös taistelukentällä ja on asioita, joissa vastapuoli myös toimii. Ja tavallaan niin kuin se paine ei enää niin helposti lamaannuta mua, koska mä ymmärrän, mistä se tulee, mutta mä oon tavallaan niin kuin syvemmin ymmärtänyt myös, miten suuri se Kristuksen voitto todella on. Että miten risti ja ylösnousemus kerta kaikkiaan on kukistanut myös tämän vastapuolen. Ja mä oon niin kuin ikään kuin hahmottanut, että näin se on. Ja silloin sitä painetta hahmottaa sen paineen ja toisaalta sitten niin kuin oppii jotenkin Pyhän Hengen voimassa myös seisomaan, vaikka se olisi vähän kovempi. Ja sitten vaikka, että rohkeus niin kuin puhua suoraan, että jossakin nuorisotyössä, niin tämä on äärettömän suuri niin kuin lahja. Et kun koossa on paljon teinejä, joiden niin kuin ensimmäinen viestintäkeino on juoruilu, niin tavallaan, että sä opit tavallaan siinä yhteisössä vanhempana kristittynä toimimaan niin, että sä kohtaat ne asiat reilusti, rehellisesti, ja vaikkapa, että et lähde juoruilemaan takaspäin, vaan otat ne asiat niin kuin esiin ja käsittelet ne, ja usein vielä kahden kesken. Että sä et tavallaan sitä nuorta vie semmoiseen niin kuin ikävään tilanteeseen, jossa sitten ikään kuin vähän annetaan samalla mitalla takaisin, vaan näytetään tapa käsitellä hankalia asioita, hankalia ihmissuhteita niin, että se olisi niin kuin rakentavaa. Ja tavallaan mä oon huomannut, että Pyhä Henki on aika paljon myös niin kuin halunnut osoittaa sitä, että mitä me sanotaan ja mitä me puhutaan, niin ne on vaan niin kuin todellisuutta. Ja sitten samoin, että kun sä teet niin kuin tavallaan työtä pastorina ja ehkä haluat jotakin New Wine, ei sanota New Wine DNAta, sanotaan Jumalan valtakunnan DNAta tuoda seurakuntatyöhön, niin just tämmöisten piirteiden on niin kuin syytä vahvistua, koska sitten myös se tavallaan se kritiikki ja sitä semmoista tietynlaista vastustusta ja pahan puhumista myös on ja ilmenee. Se on vaan todellisuutta. No sitten käytännön tasolla, niin kuin mä tuossa aikaisemmin sanoin, että mä koen, että on niin kuin muutama rintama, jossa mä seurakuntapastorina tällä hetkellä toimin. Ja yksi on just tämä
nuorisotyö, rippikoulutyö, mikä on tosi haastava kenttä tänä päivänä. Ja sitten on tavallaan tämä tämmöinen ikään kuin seurakuntapastorin tehtäviin kuuluvat niin kuin toimitukset, messuelämä ja tämä juttu. Ja sitten on tämmöiset tietyn tyyppiset yhteisöt, pienemmät yhteisöt, josta osassa on ollut niin kuin tarkoituksena just sen New Wine tai Jumalan valtakunta DNAn tuominen. Että ylistetään Jumalaa, ää, opetetaan ja kuunnellaan inspiroivaa raamattuopetusta, kiinnitytään sanaan ja sitten annetaan armolahjojen toimia, pyhän hengen toimia. Ja mä ajattelin, että kaikissa näissä osa-alueissa pyhä henki ja Jumala on halunnut osoittaa, miten pyhä henki on mukana näissä kaikissa. Et kun mä aikoinaan menin tähän työhön silloin vuosi sitten, niin mä kävin pitkän prosessin, kun mä mietin omaa niin kuin virkapappeutta, että haluanko mä edes siihen tehtävään, haluanko mä ottaa sen kätten päälle panemisen, haluanko mä sitoutua kirkkoinstituutioon, tai mitä se tarkoittaa, että jos mä olen virkapappina, minkälainen se sitoutuminen niin kuin on. Ja mä koen, että Jumala jostakin syystä haluaa mut johdattaa sinne. Ja mä oon sitten myöhemmin niin kuin ymmärtänyt, että kaikki ne asiat, mitä on tapahtunut, mä en tänään pysty jakamaan kuin ihan muutaman esimerkin, mutta että ne on ollut tosi vaikuttavia tilanteita. Ja ihan mun työtoverina olevat papit on sanonut, että joku semmoinen juttu tässä nyt on, että Jumala toimii niin kuin uudella tapaa. Ja mä ajattelin, että se on niin kuin merkki siitä, että on tehnyt niin kuin oikean valinnan mennessäni tähän tehtävään tai näin. Ja haluan niin kuin sanoa, että meidän kannattaa olla hirveän varovaisia siinä, kun me mietitään omaa ja varsinkin toistemme elämää, että jos me arvioidaan, että tekeekö tämä nyt oikein, kun se on tässä työssä, tai voiko tänä päivänä enää kukaan mennä kirkon töihin, niin mä ajattelin, että se ei ole niin. Mä ajattelin, että Jumala voi jonkun ihmisen lähettää kirkon työhön, mutta samaan aikaan mä uskon, että Jumala voi lähettää jonkun toisen ihmisen pois kirkon työstä. Että siinä ei ole se kysymys, että kumpi teki väärin, se joka meni kirkkoon vai se joka lähti, vaan saattaa olla, että molemmat teki oikein, jos ne kuuliaisuudessa seuraa sitä Jumalan suunnitelmaa ja tahtoa. Niin ollaan varovaisia siinä, kun me arvioidaan toistemme vaellusta. Sitten tietysti jos me nähdään aidosti huonoa hedelmää, niin sitten voidaan joskus ihan rakkaudellista vähän niin kuin prosessoida, että olikohan toi nyt hyvä valinta tai muuta. Mutta ollaan niin kuin silleen terveellä tavalla varovaisia siinä. Ää, tässä rippikoulun nuorisotyössä, niin tämä on varmaan semmoinen alue, jossa mä kaikkein voimakkaammin tunnen sitä semmoista niinkö voimattomuutta, siis sillä tavalla voimattomuutta, että tavallaan se tämän ajan tuulet on niin vahvat ja ne vaikuttaa nuorissa niin voimakkaasti, että mä tavallaan niin kuin huomaan, että jos jotakin semmoista muutosta haluaa niin kuin tuoda, niin se tapahtuu vaan sen kautta, että pyhä henki tosiaan pääsee niin kuin toimimaan ja vaikuttamaan. Ja mua ehkä tässä kohtaa vaan sen verran, että nyt mä oon niin kuin kokenut, että opetuksissa mä aina rukoilen aika tarkkaakin sitä, että mitä Herra itse haluaa mun puhuvan ja opettavan, ja kuinka paljon hän haluaa, että mä jostakin teemasta avaan asioita. Ja sitten toinen on semmoinen niin kuin arkinen läsnäolo niiden nuorten elämässä, että ne oppii niin kuin tuntemaan mua ja mä opin tuntee heitä. Ja mä voin ikään kuin siinä arkisessa yhteydessä sit jakaa sitä, että millaista on niin kuin elää semmoista elämää, jossa aidosti niin kuin, siinä määrin, kun me nyt ihmiset voidaan näin sanoa, niin lähteä seuraamaan Jeesusta niin kuin 100%. Ja että miten tavallaan vaikkapa armolahjat voi toimia arjessa, miten Jumala voi antaa rukousvastauksia, tai miten vaikka Pyhä Henki voi avata raamattua tavalla, mitä paraskaan opettaja ei avaa niin kuin ihmisenä. Tietysti jos se opettaja myös antaa Pyhän Hengen opettaa hänen kauttaan, niin sitten, mutta että näin. Ja sitten mä oon huomannut, että tietyt nuoret niin kuin tarttuu siihen. He ilmaisee sitä omaa janoa ja kaipuuta, että mäkin haluan enemmän tota. Että mä ymmärrän, että tällä hetkellä Jeesus vaikuttaa mun elämässä vielä aika vähän. Ja se näkyy niin kuin ehkä kaikessa, että mä kaipaan enemmän. Ja sitten on varmasti niitä nuoria, jotka todella niin kuin toteaa, että thanks but no thanks. Heitäkään kohtaan mun ei tarvitse olla niin kuin töykeä eikä epäystävällinen, vaan opetella sitä rakastamista ja hyväksyntää niin kuin ihmisenä. Ja tavallaan niin kuin ajatella, että se on sitten olkoon se yksi todistus Pyhän Hengen toiminnasta heidän elämässään. Ja sitten niin kuin tämä opetuslapseuttaminen, että tämä on tosi tärkeää, että mä aikoinaan olin töissä OPKO-nimisessä järjestössä ja siellä mä kävin painit läpi tämän opetuslapseuttamisen kanssa, että
että saako keskittyä muutamiin ihmisiin, niin kyllä mä olen nyt sen todennut, että kyllä se vaan näin on, että on ne tietyt ihmiset, joihin kannattaa niin kuin panostaa, ja näin Pyhä Henki niin kuin haluaa myös toimia. Että hän ihan niin kuin nostaa tietyt ihmiset, jotka nuorista, joihin tulee panostaa. Ja nyt jotain käytännön esimerkkejä, että se on tietysti semmoista kohtaamista, just sanan tutkimista, rukousta, elämän jakamista, sitä, että vietetään aikaa muugonkin, kun on ne seurakunnan viralliset kokoontumiset, sitä perhe-elämää Kristuksessa. Ja sitten tämmöistä ihan, että nyt mä koin, että Jumala puhui yhdestä kaverista, semmoisesta 17-vuotiaasta tyypistä, että hänellä on niin kuin selkeä kutsu, hänellä on kova jano Jumalan puolella, hänellä on kutsu opettaa. Kun sillä mä ajattelin, että hänellä on kutsu opettaa. Mä en ole sitä kyllä hänelle suoraan sanonut, mutta teillepäpä nyt kerron tämän sitten. Mutta tämä on niin myönteinen asia, että se varmaan voi sanoa. Niin mä pyysin, että mitäs jos pidettäisikin reilu viikon päästä opetus yhdessä. Ja nyt hän innostui siitä, ja mä sanoin, että tehdään se nimenomaan yhdessä sen takia, että se ei ole sulle liian iso pala purtavaksi. Että otat vaikka 10-15 minuutin setin, minkä jaat, ja mä jaan sitten niin kuin, ikään kuin muuten. Ja tavallaan me on pidetty jo palaveria, me on rukoiltu yhdessä, että mitä Jumala haluaisi ehkä sanoa sen nuorten illan aikana. Ja sitten tavallaan pidetään vielä uudet tapaamiset, jossa me sitten rukoillaan ja katsotaan vähän, että mitä asioita hän nostaa. Hän sanoikin, että tämä tuntuu niin kuin turvalliselta tavalta lähteä opettelemaan opettamista. Ei niin, että ensin sä et koskaan opeta ja sitten sä ehkä menet jonnekin teologiseen, jossa opetus voi olla vähän sitä sun tätä ja sitten niiltä pohjilta sun pitäisi alkaa yhtäkkiä opettelemaan, vaan mieluummin sen kokeneen kristityn kanssa tehdään yhdessä opetuksia. Ja nyt kun muutamat nuoret kuuli tästä, niin ne oli ihan innoissaan. Tai itse asiassa kaikki on ollut ihan innoissaan siitä, että yksi nuorista pääsee nyt opettamaan ja sitten muutamat muut nuoret tuli sanomaan, että hei Topi, että olisiko mitään mahdollisuutta, jos hän pääsisi joskus kanssa testaamaan. Ja mä ajattelin, että tästä nousee niin kuin se semmoinen tavallaan liikehinta, jossa sitä opettamisen, kun se on kuitenkin seurakunnassa edelleen aika keskeinen juttu, niin tavallaan se myös ilmentää konkreettisesti sitä, että Jumala haluaa käyttää muitakin kuin pappia ja nuorisotyöntekijää. Ja tavallaan niin kuin tämä nuori nyt jo sanoi, että hän on mennyt ihan uuteen syvyyteen, kun hän rukoilee ja lukee Raamattua, kun nyt hän miettii koko ajan, että mitä tässä on semmoista, minkä voisi niin kuin jakaa. Ja se on niin kuin tosi rohkaisevaa. Ja tavallaan tälle, että tiettyjä nuoria panostaa heihin erityisesti ja antaa heille sitten niin kuin heidän kutsumuksensa mukaan niin kuin foorumia. Mutta mähän sanoin jo tuossa yhdelle, tai mun omalle mentorille, että tiedätkö, että mun olisi ollut paljon helpompi pitää se opetus reilun viikon päästä, kun mä rukoilisin vähän ja sitten mä tekisin opetuksesta, mä rukoilisin vähän lisää, se olisi siinä. Nyt mä joudun pitämään useamman tapaamisen ja rukoilen vielä toisenkin puolesta ja yhdessä miettimään, sitten vielä katsomaan vähän, että se homma tosiaan on hyvä ja tavallaan niin kuin pysytään terveessä opissa. Niin se on paljon työlämpää. Mutta mä ajattelin, että tulevaisuudessa, kun se kaveri oppii opettamaan, niin sit mun ei tarvitse aina olla opettamassa. Ja parhaassa tapauksessa kaveri jossain vaiheessa opettaa myös muita opettamaan. Eli näet ensin vaivaa, niin jossain vaiheessa se kantaa niin kuin hedelmää. Ja mä ajattelin, että sitähän opetuslapseus myös on, että jos se nuori tyyppi alkaa tekemään itse sitä samaa, eli tavallaan sitä ketjua jatkamaan, silloin se on vasta niin kuin onnistunut juttu. Mutta tämä opettaminen on tämmöinen esimerkki. Tämä näkyy tietysti kaikessa muussakin antaa sitä tilaa ja foorumia, mutta ei vaan heittää sinne syvää veteen, että no yrittäkää selviytyä, vaan kulkee heidän kanssa siinä se matka, vaikka se on haastavaa. Mä koen, että tämä on yksi osa-alue, mitä Pyhä Henki nyt tekee, ja hän uudistaa meidän nuorisotyötä sen kautta, että sieltä nuorten kautta alkaa tuoda myös sitä opetusta ja semmoista uudenlaista johtajuutta. Ja sitten se oli mulle niin kuin siunaus, kun se kaveri kertoi, että kun se oli rukoillut, että mitä hän kokee, että Jumala haluaisi opettaa, niin se osui aivan yksi yhteen sen kanssa, mitä mä olin jo miettinyt, mitä mä jakaisin. Se oli ihan, me oltiin molemmat silleen, että hei, fist pump, nyt tämä meni ihan yhteen. Ja sitten se kaverikin oli, että hei, Jumala kyllä niin kuin vaikuttaa meissä. Niin joo, mutta tämä oli niin kuin, näkyy ehkä siihen nuorisotyöhön, mutta se vaan tarvii paljon rukousta ja ihan voin sanoa, että en avaa sen enempää, mutta ihan tosi voimakkaita hengellisen sodankäynnin tilanteita myös on ollut, koska myös se toinen puoli yrittää koko ajan tulla sinne näiden uusien trendien ja voimien ja ajatusten kanssa. Ja mä koen, että ne on tosi haastavia juttuja. No sitten on olemassa, mä kerron esimerkin, meillä on tämmöinen just Nyvain DNAhan tähtäävä, Jumalan valtakunnan DNAhan tähtäävä pienyhteisö yhdessä seurakunnan tilassa, joka aloitti kokoontumisen jo vuosi sitten, ja mä huomasin ekan vuoden jälkeen, että meillä puuttuu niin kuin yksi tärkeä asia, ja se on yhteinen näky. Että se, että me saadaan Nyvain kesätapahtumassa tietty innostus
niin se ei vielä tarkoita sitä, että meillä on yhteinen näky. Ja nyt tänä syksynä sitten koettiin, että meidän on ruvettava tiettyjen sen yhteisön ydinihmisten kanssa ensin vaan olemaan rukouksessa ja etsimään Jumalan kasvua. Et ei niin kuin sille, että tehdään me suunnitelmat ja sitten pyydetään, että Herra siunaa näitä meidän hyviä suunnitelmia, vaan mennään yhdessä kysymään, että Herra, mitä sä haluat tehdä tämän yhteisön kautta? Vai haluatko sä tätä yhteisöä? Onko tämä niin kuin meidän niin kuin innosta syntynyt juttu, mutta jos se ei ole kuitenkaan sitä Jumalan ajatusta. Et mikä se sun tahto on? Et puhu meille. Ja kun me alettiin tätä rukoilemaan, me kysyin luvan, että me saan teille yleisötasolla jakaa, niin sitten me huomattiin, että esimerkiksi tässä meidän ydinvastuujoukossa niin yhdellä ihmisellä on tällä hetkellä omassa elämässä aikamoisia haasteita, jotka liittyy niin kuin hengellisyyteen myöskin, siis todella isoja haasteita. Ja tavallaan mä tajusin, että no hetkinen, että eihän me voida niin kuin nyt ajatella, että tämä henkilö on niin kuin nyt jotenkin vahvasti tässä kantamassa nyt tätä juttua, kun hänellä on omassa elämässä tämmöinen tilanne. Ja sen takia niin kuin, tuli tämmöinen vähän niin kuin pysäyttäväkin tilanne, että jos tavallaan niitä isoja tukoksia on ydinvastuukantajassa, niin miten me tavallaan voitaisiin ajatella, että sit se tavallaan voisi laajentua se pyhän hengen virtailu, jos ei me tavallaan päästä työstämään. Mutta hyvä asia on se, että mä oon niin kuin ajatellut, että tämä oli vain niin kuin rohkaiseva esimerkki siinä, että kun me tullaan yhteen rukoilemaan ja ihan todella ruvetaan etsimään niin kuin pyhän hengen johdatuksessa isän kasvoja, niin paljastui myös semmoisia juttuja, mitkä ei tämmöisessä isommassa, laajemmassa yhteydessä tai viikkotoiminnassa välttämättä tule edes ilmi, jos ei se ihminen sitten itse vaan niin kuin sitä suverenisti tuo ilmi. Mutta sitten kun mennään tavallaan vähän intensiivisempään rukoukseen, niin asiat paljastuu. Ja se on niin kuin lopulta myönteinen asia, koska mä ajattelen, että Jumala ei koskaan tuo asioita ilmi sen takia, että hän haluaisi tuhota meidät, vaan sen takia, että hän haluaisi viedä meitä vapauteen niistä asioista. Mutta et me tarvitaan sitä yhteistä näkyä. Mä ajattelen, että se on varmaan myös haaste ehkä jossakin vain paikallisyhteisöissä muissakin. Että onko meillä se yhteinen näky, onko Jumala puhunut meille voimakkaasti yhdessä siitä, että mitä hän haluaa tehdä. Ja että onko meillä ehkä vastuunkantajien omassa elämässä tällä hetkellä semmoisia tukoksia tai taisteluita, josta Pyhä Henki haluaa heitä ensin vapauttaa ennen kuin hän kutsuu niihin yhteiseen rintamaan sit mukaan. Ja että mitä Jumala sitten yhteisesti voi puhua meille niin kuin yhteisönä. Ja tässäkin, mä en tiedä, oletteko huomannut, mutta korostan koko ajan sitä, että vaikka mä puhun oman elämän prosesseista ja tiettyjen yksilöiden prosesseista, niin mä koen, että Jumalan tähtäyspiste on aina yhteisö. Että se, missä hän toimii kaikkein ikään kuin terveimmin, niin on se yhteisö. Ja tavallaan, mutta me tarvitaan semmoisia yhteisöjä, jossa se on niin kuin jo tietynlainen vapaus sitten, että pyhä henki pystyy niin kuin et ikään kuin ne yhteisötkin on just pyhän hengen dominanssissa, eikä vaikkapa niiden se synnin ja tappion ja lihan dominanssissa. Ja sit sellaisissa yhteisöissä myös, kun sinne tulee niitä ihmisiä, joiden elämä on tällä hetkellä tosi sidoksissa, niin he voi löytää vapauden. Mutta jos 90% Jumalan sotilaista on sotilassairaalassa, niin rintama on aika heikossa hapessa. Mutta jos 90% on taistelukelpoisia, niin se 10% pystytään kyllä hoitamaan ihan hyvin. Ja sitten ehkä tämmöinen niin kuin kolmas näköala just tässä omassa työssä ja siinä niin kuin pyhän hengen uudistusprosessissa, niin oli just se ymmärrys siitä, että kaikissa toimituksissa muussakin, kun menee niin kuin avoimin sydämin ja on tavallaan ehkä just omassa elämässä saanut niitä tukoksia työstää pyhän hengen johdatuksessa niin kuin pois, niin yllättäen huomaa, että se pyhän hengen toimintakin on paljon niin kuin selkeämpää ja kirkkaampaa niissä toimitustilanteissa. Se on uskomaton juttu. Mä taisin kesäkonferenssissa jakaakin, että ehkä yksi niin kuin mulle negatiivisin mielikuva kirkosta niin liittyy toimituksiin. Että se on tämmöinen kirkko, joka käy jonkun ihmisen kodissa piipahtamassa kerran 10 vuodessa ja that's it. Pysykää jäseninä ja maksakaa kirkollisveroa myös seuraavat 10 vuotta. Kunnes huomasin, että niissä kontakteissa Pyhä Henki haluaa toimia. Mutta ehkä se mun kysymys on sitten se, että kuinka moni pastori on ymmärtänyt sen. Se on sitten se toinen kysymys. Mutta fakta on kuitenkin se. Jotenkin muistan esimerkiksi yhden tilanteen, ihan normaali kastekahvitusjuttu oli, ja sitten yhtäkkiä se perheenisä vaan sanoi, että se oli lukenut niin kuin mun todistuksen netistä, kun mulla on siis haastatteluja, jotka näkyy netistä. Se oli vaan googlettanut, että mikäs pappi hänellä on,
sitten mulla on se uskoontulohan on aika semmoinen vahva, siinä tapahtuu aika voimakkaita asioita, että voisi sanoa, että aika karismaattinen uskoontulo ja tämmöinen että Jumalan ihmeitä tekevä voima näkyi siinä, niin hän kiinnostui kovasti ja alkoi puhumaan ja yhtäkkiä se koko keskustelun suunta muuttui ja lähdettiin puhumaan niin kuin Jumalasta, joka elää tänäänkin ja joka tekee niin kuin voimallisia tekoja. Ja tavallaan mä huomasin, että sen pariskunnan ja heidän vanhempiensa kiinnostus kristinuskoa kohtaan kasvoi ihan niin kuin hurjasti siinä tilanteessa. Ja tavallaan ruvettiin sitä etsimään sitä foorumia, että minne he voi tulla niin kuin mukaan, missä he pääsevät niin kuin lisää oppimaan tästä. Ja sanon muuten, että meillä niin kuin on hieno siunaus, että alfakurssi on käynnistynyt, koska se on yksi tämmöinen aika luontevakin tapa ohjata ihmisiä sitten, jossa myös opetetaan pyhästä hengestä silleen niin kuin reilusti ja rehellisesti. Sitten muistan yhden tilanteen, tämän jaon myös kesätapahtumassa, se oli mulle semmoinen kanssa, kun mä mietin, että mitähän näistä toimituksista pitäisi ajatella. Ja sitten mä muistan, kun mä rukoille menin yhteen paikkaan ja kaste kotiin ja sitten niin kuin yleisellä tasolla kerron, en sano missä se ei ollut edes ihan siinä, mutta kuitenkin. Rukoille menin ja selvisi, että perheen isä ei voi sietää kristinuskoa. Ja jos hänestä oli kysytty, niin ei olisi lasta edes kastettu. Mutta kuinka ollakaan, hän esitti muutaman kysymyksen Raamatusta. Mä koin, että Pyhä Henki auttoi mua vastaamaan ja siitä syntyi kontakti, jossa tämä perheenisä niin innostui ja sitten selvisi, että todella niin synkkä historia suhteessa kristinuskoon. En yhtään ihmetellyt, että hän oli aika pettynyt kristittyihin, mutta se tilanne kääntyi. Ja sen seurauksena se isä sitten loppujen lopuksi sanoi, että hän on halukas nyt sitten sen lapsen kanssa tulla mukaan niin kuin seurakunnan toimintaa. Ja siinä kävi vielä tämmöinen hauska tilanne, että hänen kaveripiirin oli kaikki semmoisia tatuoituja nuoria aikuisia miehiä, ja ne oli alussa lähinnä sen ulkona, kun ne veti röökiä, ja sitten kun me alettiin puhua Jeesuksesta, ja mä niin kuin jaoin sitä, että miten mä koen, että minkälainen Jeesus on, ja miten hän toimii, ja mikä Raamattu on, niin niitä miehiä rupesi yksi toisensa perään kertymään siihen keittiöön, kunnes sitten se perheäiti tuli jossain vaiheessa kysymään, että minne kaikki miehet on hävinnyt, ja sitten se tajusi, että ne on kaikki siellä keittiössä, ja ne puhuu Jeesuksesta, ja sitten se alkoi niin kuin sanomaan, että no johon aikoihin eletty, että ukot on täällä keittiössä, ja niillä on omat seurat. Mutta mä tavallaan niin kuin koin just siinäkin tilanteessa voimakkaasti sen Pyhän Hengen johdatuksen, että miten tavallaan hän avasi sen tilanteen, ja miten hän toimi. Sitten, no joo, ehkä jaa nyt sen enempää, kuin en ole sitten kaikilta kysynyt, että voinko jakaa näitä asioita, mutta tämän tyyppisiä tilanteita on ollut niin kuin monia. Ja sitten tavallaan niin kuin ihmiset kokee, että se, että pappi on niin kuin reilusti uskossa ja puhuu myös Jumalasta, joka tekee vaikkapa ihmeitä. Sen lisäksi, että uskova vaellus on joskus myös tosi haastavaa, että se ei ole vaan tämmöistä niin kuin hurjaa riemusaattoa tai tämmöistä niin kuin voitokasta, mutta että se on niin kuin sekä että. Niin se niin kuin vaikuttaa ihan selkeästi ihmisiin, mutta että mä niin kuin tajusin, että toimituksiakaan, niin mä en pysty tekemään ihan hirveästi, jos mä haluan tavallaan niin kuin hengessä valmistautua niihin tilanteisiin, niin kuin kuuluu tehdä. Et sitten kun tulee kova kiire ja sulla on paljon asioita, mitkä sä teet hyvin niin kuin nopeasti, niin se selkeästi mä huomaan, että jotain siitä pyhän hengen ulottuvuudesta alkaa vähän niin kuin karkaamaan. Ja totta kai Jumala silloinkin toimii varmasti ihan suvereenisti ja tekee hyviä asioita ihmisten elämässä, mutta sitten se oma kokemus on se, että ei ole enää ihan samalla tavalla siinä työtoveruudessa kiinni kuin mitä varmaan Herra haluaisi, niin kuin, että me oltaisiin.